Moi! Täytyy kyllä sanoa, että on ollut tosi kiva tehdä yhteistyötä Ullan kanssa eduskunnassa. Hän on ollut ahkera kansanedustaja ja erittäin kova Lapin asioiden edistäjä. Ullassa hyvä on se, että Ulla näkee pitkiä kaaria. Eli ymmärtää sen, että mikään maakunta, mikään alue ei voi elää toisten tuen varassa pysyvästi, vaan pitää hyödyntää niitä omia vahvuuksia. Ja Ulla aina monesti sanoo, että Lapissa paras vahvuus on ihmiset, luonnonvarat ja luonto ylipäänsä. Ja sen varaan pitää rakentaa se yritystoiminta, josta tulee työpaikat ja sitä kautta verotulot kunnille, joilla sitten ne perusopetuspalvelut ja ikäihmisten palvelut, omaishoitajien tukipalvelut voidaan pysyvällä tavalla, kestävällä tavalla rahoittaa. Ulla on monesti mulle vääntänyt rautalangasti, että Jyrki, että sun pitää nyt ymmärtää tämä asia, kaivosasiat ynnä muut asiat on tärkeitä Lapin yrittäjyydelle, työllisyydelle ja tasapainoiselle aluekehitykselle. Ja täytyy sanoa, että kyllä yleensä Ulla on ollut täysin oikeassa. Mä oon joutunut joissakin asioissa tarkistamaan kantaani, mutta monessa asiassa meidän edään asia kyllä ihan samalla tavalla. Tämmöisiä puurtajia, kovia vaikuttajia, kokonaisuuksien hallitsijoita tarvitaan eduskunnassa myös jatkossa. Mutta vaalit on aina ryhmätyötä ja jokainen tarvitsee tukimiehiä ja naisia, jotka kertovat, että meillä on upea ehdokas ja jotka tekevät sitä jalkatyötä oman ehdokkaansa puolesta. Sen takia mä kannustan sinua tulemaan Ullan tukiryhmään.